Kyllä ainakin tällä hetkellä tuntuu oikealta päätökseltä. Good seeing you. Zoom level. Mikä tää? Rotate and backflash open city on. Häh? Okay. Here you can find the first city rewards. Okei, nyt voi olla vielä aika... Mä en ymmärrä ehkä ihan täysin mitä tää nyt tarkoittaa. Eli noilta alueelta nyt kuitenkin löytyy näitä kaiken maailman juttuja, joista mä voin niitä osoittaa jommalle kummalle ryhmälle. Eli siis... Nyt tää näyttää niinku näitä, mutta pääseks mä jotenkin? Eihän mä pääse tänne vielä. Käsittääkseni. No, mikä se selviää? Hey then, where the fuck are you? Barney knew Lucas was trying to capture him. Jack and Joe warned him. He could have avoided the trap, but he went into it anyway. That's when Lucas was killed. Maybe we should check out Barney's hideout at the Hotel Tango. I'll make sure the place is safe. Joo, kyllä se jotenkin koko ajan viittaa nyt tällä hetkellä, että Barney olisi Lukaksen nyt sitten noin tappanut, mutta ei ole vielä kyllä täysiä todisteita asiasta. En tiedä mihinkä mä nyt oon menossa tällä hetkellä. Story missioni sanoo, että meidän tarvitsisi mennä Barneyin piilopaikkaan katsomaan johtolankoja. Katsotaan ensin kiikari. Aha. No se oli helppo. Se oli helppo löyntö. Missä tää? Tossa. Melkein löytää. Nyt löysi. No. Aha, toi on nyt ilmeisesti semmonen paikka, minkä voidaan ehkä päättää, että kummalle me se annetaan. Vai onks tää jo? Tää niinku näyttäisi Survivor Terrority, okei. No ei sitten. Mä en nyt käytä tähän hirveästi aikaa, mutta... Mä en käytä tähän hirveästi aikaa, mutta... Mä nyt jää vaan muuten vaan jumittaa tähän, okei. Ehkä mä etin noin sitten ilman kuvausta. Mutta Katsotaas. Olikos täällä nyt kauppiaita tai mitään? Ja näissä paikoissa saattaa olla tyyppejä, jolta saisi noita tehtäviä vastaan. Täällä saa ainakin nukkua. Katsotaan vielä mapista. On täällä Craftmaster ja Trader. Missäs tää Craftmasteri? Voisi piruttaan katsoa, että... Olisiko sillä mitään, mutta en mä nyt meinaa löytää sitä. Päässä vaan jotenkin pois täältä. Eikö niin, olihan tuolla toi hissi. Pitäis käydä siellä basaarissa. Got nothing to say. Where's my flour, thief? But it's you who owes me, Teresa. Months of wages. That's it. Last chance to move your asses out of here. With my boot. You bitch! Break it up! Okei, katsotaan mikä se täällä on. Normally I like a catfight, but bloody hell. Can you believe just yesterday those two were best friends? What happened? Last night someone stole Teresa's flour. All of it. A major harvest too. She could have made a killing. Without it, she got nothing. No flour, no sales, no money. She and her son won't last another month without the income. Oh, she must be desperate to blame her best friend. Ex-best friend. But it's just an accusation. It's not like she's got any evidence. She's a bit hot-headed, that's for sure. But you'd have to ask her yourself.
You think she needs help? Teresa? Why? Looking to earn some cash? That's not why I... You're a pilgrim, aren't you? You guys don't do anything for free. How much they fork over for the water? She'll be near a shop. Thanks for the tip. Sidequesti. Mä en nyt oo ihan varma, haluuks mä sittenkin palauttaa noita sillä, että mä kuvailenkin niitä. Se voi olla. Katsotaan. Well, hello, customer. Well, hello to you too. Nyt sulla ei ole mitään myytävää meille. Eikä täällä todennäköisesti saa nyt mitään upgradeja, koska mun tarvii ensin käydä noita special infectedejä pistää matalaksi. Jotain mä tosiaan täällä vähän kehittelin, ainakin tätä ja sitten noita tiirikoita tuli ja sitten näitä throwing knifeja kanssa kehittelin hieman. Okei, te ootte kyllä heti saanut tän kukoistaan tän alueen. Käs tässä nopeasti katsomassa. Sulla myydään tuolta valuaplet ja oikeastaan nämä common aseet mä yleensä kyllä aina myyn näille ja kyllä mä nää vihreätkin. Koska ei niistä nyt mitään iloa ole, mutta sillä olisi kyllä siisti lumberjack. Paitsi mulla ei ole rahaa enää näköjään, mä oon hirveästi tuhlaillut. Not good, not good. Ja niin, mä en huomannut katsoa yhtään millainen asuste mulla on tällä hetkellä päällä. Voisin pistää itse asiassa ihan näin medic-vaatteet nyt, että mä selviäisin vaan hengissä. Mä oon tossa ilman kuvauksia mennyt näillä rangerivaatteilla. Hetkonen. Pistän tohon toi. Nyt mä en tossa. Eiku toi päällä, noin. En tiedä, mä näitä nyt sillä lailla jää kattelemaan. Kun nyt pistä vaan jotkut päälle, niin hyvä on. Tosta vaikka noin. Joku vaate jäi katsomatta. Kellään muulla kun ei oo mitään sanottavaa. Mikäs eiku niin saa tää? Good morning, Pilgrim. Have I already thanked you for the water? I hear you were robbed. But my best friend, no less. I'm devastated. Really. And why on earth would you jump to that conclusion about your best friend? I didn't want to. But who else could it be? She was storing it for me, to keep it safe, she said. And now, it's conveniently gone. Me and my boy are left with nothing. If only she'd admit it and return the flower, I'd forgive her, I swear I would. Lord is my witness, if she's in trouble, I'll help her. But she's a stubborn one. We've had quite a harvest too. Wouldn't have had us living on Easy Street, but now we'll starve. How did Anna explain the disappearance of the flower? Theft, not a disappearance. And she didn't explain anything. She's lying through her teeth. How do you know? See it in her eyes. It's a lie. I look back and realise Anna's been a liar all along. Do you have any proof that Anna did this? Not exactly, but was in her shed, wasn't it? In here, I thought she was doing me a favour offering to store it. Turns out, she was just making it easier for her to screw over me and my boy. Talk to her, would you? She won't listen to me. Maybe a stranger could get around her stubbornness. We can put this behind us if she gives it back. And if she stole it because she was hungry, she can keep what she needs. Her shed's near the water tower. Please, go talk to her. I'll think about it. A friend in need is a friend indeed. No joo, kyllä mä oikeastaan tän voisin hoitaa. Hetkonen, mitäs tehtävää? Taas tuolta Stolen Goods.
Hoidetaan tää nyt tästä heti saman tien sitten. Katsotaan saaks mä heille sovun aikaiseksi. Onks se täällä vai tuo sisällä vai? Ilmeisesti sisällä. Mä luulen, että se on jossain tässä lähellä vaan, mutta okei. Hey, Anna? Anna, I just want to talk. Go away! Jauhot tänne, saatana. Talk to me and I'll go away. It won't take long. Look, I know Teresa sent you. Fuck her. And fuck you. Aha, sulla on kiva asenne. Ovi auki. Find a way to get to Anna. Mä löydän sinne. Haha. Tuolta noin. Jos mä pääsen vaan jotenkin tohon katolle. Vähän joutuu nyt kikkailemaan, mutta ei se mitään. Eihän tää nyt... You can go search Barney's stuff. The coast is clear now. Okei. Good to know, Good to know. Katsotaas nyt. No tota ziplinea niin ei varmaan voi käyttää ihan tällä tavalla, kun se menee ylöspäin. Pääsen tosta. Tästä näin. Noniin. Luulikko olevas ovella? Please, just go away. Can we please talk? I'd like to help. Help what? Remind me of my poverty? My drinking problem? Or that I'm a heinous flower thief? I'm not making assumptions. I just want to hear your story. I want to hear the truth. The truth? You want the truth? Here's the truth. I would never rob a friend. Never. And that's the end of my story. Did Teresa tell you about the half year's wages she owes me? I needed Teresa to sell that flower so she could pay me. Why would I risk everything? My well-being, Teresa, and her sons, by stealing it? I thought you were best friends. So did I. Until today. Since the fall, we've been close. I lost my child. She lost her husband. I became very depressed. Suicidal. Teresa got me through it. She even cooked for me and my husband, who drank heavily. I can't believe she'd accuse me of this. She'd mentioned you were storing the flower. I figured it was the best way to keep watch over it, make sure I got paid. So we put it in my shed near the tower. I went to check on it this morning and... nothing. All gone. You didn't see anyone lurking nearby or anything suspicious? You don't think I would have mentioned that by now? I can only tell you that I did not steal that flower. I wouldn't do that to Teresa. Or to myself. The only strange thing was that nothing else was stolen. My buckwheat, my beets, untouched. Whoever it was only wanted the flower. Interesting. Mind if I go check out the shed? Maybe it just needs to be looked at with a fresh pair of eyes. Knock yourself out. Okei, mä kyllä uskon Anna. Eli joku on nyt ryöstänyt heidän jauhonsa. Sekin mulla oli pakko tarkistaa kääntäistä, kun en nyt tiennyt mikä oli flower, mutta... Jauhothan ne. Kuinka pitkä matka sinne nyt olisi? Missä se on? Halo? 2... Tämähän on ihan tässä vieressä. Niin, sitten vaan johtolankoja. Somebody must have had keys. Totta. Sieltä löytyy heti. Footprints. One set of shoes. Thief worked alone. Se on hyvä, että tää tietää näin. Rest of the supplies are untouched. They knew exactly what they were looking for. Eli ihan vaan tietyn asian perässä ollut täällä. Selkeästi. Nothing's broken. Someone was very familiar with this place. No niin, se on se poika. Se on se poika. Se on joku herkkupersä ja se on halunnut leipoa itsellensä jotain keksejä tai jotain.
Flower trail on the ground. Bags dragged this way. No niin, poika. Mä tiedän, että sulet sinä. Hetkonen. Trail ends here. Objective updated. Return to Anna. Who had the keys to the shed? Me and my husband. Nobody else? You sure? There's no sign of forced entry, Anna. Whoever took the flower had the keys. Or made copies. So you do think it was me? It's not out of the question. I thought at least you would believe me. What next? How do I return something I haven't taken? You can't draw blood from a stone. Calm down and think. Who else would do this? And why? Help me help you. Unless Teresa's right after all. Hard to tell. Someone from the bazaar, perhaps? There's Dodger. That guy's capable of anything. And then there's Benny, Teresa's son. And that's all I can come up with. What about Teresa's son? Why would he do this? Normally, I wouldn't suspect him. Nice kid. I've known him all his life. He's like a son to me. But lately, he's been quiet, like he's got something to hide. And maybe he does. But no, Benny wouldn't have done this. It would break Teresa's heart, and he knows it. And even if he had taken the flower, why? That seems to be the central question for everyone involved. Where can I find Benny? Not sure. He's been making himself pretty scarce. That said, I'm sure Teresa's got him guarding their storehouses. Make sure what meager goods they have left are safe. I'll look for him. Since you helped my husband, I'll share a secret with you. The storehouses are full of traps. So be careful. My shed has nothing of the sort, which is probably why it was so easy to steal from. And as for Benny, Teresa keeps close tabs on her son. Ask her. Who's this Dodger you mentioned? He's a snake, that's why. One of the shadiest characters in the bazaar. Come to think of it, he took an interest in Teresa's grain harvest recently. Asked a lot of questions. Never paid any mind before. I should talk to him. You'll find him at the bazaar, but watch your back. He doesn't give a rat's ass about people. Just money. Can you tell me where you were the night the flower was stolen? At home with my husband. There's not much more to say. And not much more, or nothing? Nothing. I was home with my husband. End of story. Accusations are devastating enough around here. I'm ruined. And not if we find the flower and prove it was someone else. Perhaps. But in my experience, the damage has been done. Maybe, maybe not. Let's see what I can find out. At least you believe me. Thank you for that. No, kyllä mä tavallaan sua uskon, mutta tosiaan niin mitään ei ole vielä suljettu pois tästä yhtälöstä. Mä kyllä epäilen edelleenkin sitä poikaa kaikista eniten. Mutta eli nyt tää mennessä sitä mun pitäisi sille Dodgerille puhua, mutta oliko täällä se... Missäs mä juttelin sille... You've been around a while. You're practically one of us now. Oliko sä se, jolla mä äsken juttelin, vai kuka se tyyppi, jolta nyt on varastettu? No, en tiedä. Mutta nyt on sen verran kulunut aikaa. Harmittaa ehkä vähän jättää tää homma nyt kesken. Paitsi että hetkonen, kuinka lähellä mä olisin Käydäs ihan nopeasti, missä se on? Hei, tuollakin on muuten joku. Ei hemmetti, tässä on liikaa juttuja, en mä rupeakaan tekemään mitään. Säästään seuraavaan kertaan, jatketaan tämän mysteerin parissa. Ja näin. Mukava palata nyt tähän pelipariin, kun on taas ajan tasalla ja ymmärtää mitä täällä tapahtuu. Maistuu paljon paremmalle kuin että tää vaan palloilee ja on ei ihan sama, mä nyt vaan menin tän läpi. Se ei oikein ole koskaan ollut mun tarkoitus näissä videoiden tekemisessä, että mä
en niin kuin pysyisi mukana siinä pelissä ja tekisin vaan pakosti näitä. Mut joo, eipä siinä. Meikä kiittää nyt seurasta. Muistakaa tilata kanava, katsokaa tuolta lisää videoita. Jättäkää tykkäys, pistäkää kommenttia. Me nähdään seuraavalla kertaa, joten se on moro.